Yrityksen merkitys on voimakas menestysväline. Merkityksestä kannattaa tehdä konsepti, joka energisoi sekä meitä että asiakkaita. Merkitys on kuin aurinko, jonka säteet loistavat toimintoihin. Kullakin toiminnolla on omat pääpointit, miten ne tukevat merkitystä. Esimerkiksi markkinoinnilla voi olla inbound-markkinointi tärkeänä komponenttina, myynnillä helppo ostaminen, HR:llä people coaches. Kun kaikki komponentit tukevat voimakkaasti ydinmerkitystä, tapahtuu ihmeitä. Hyvä esimerkki on IKEA. Huonekaluja, sisustusideoita ja inspiraatiota. Merkitys näkyy skandinaavisessa designissa, halvoissa hinnoissa, lapsiparkissa, litteissä, pakkauksissa, ravintolassa ja niin edespäin. Ei ole montaa yritystä, jotka ovat onnistuneet luomaan voimakkaan merkityskonseptin. Jotka ovat, niillä on kestävä kilpailuetu syvästi juurtuneena kulttuuriin.